Koulus ei oo ikin pitkä jono, mun talkkari on pomo. Se on meidän koulun rehtori, ja se on rehtorin pomo. Se on äikän opettaja, matikan opettaja, mut se ei oo kemian opettaja. Tossus on Jusa, sen musa on vieläkin mun terapia. Se söi taas makaronilaatikkoa mukaan ja pisti siihen 2 kiloa smetanaa. Mun friendil on vieläkin 3 etanaa. OK Sven Hiiva-Goldberg. Se piilotti kytiltä 7 grammaa peukkuu. Mulla oli eilen 3 peukkuu pillus. Me olemme Hegulin pisu. Arigato konnichiwa. Smegulin kisu. Uhu. Fuck Daali, Kossu Veter, Liljendal Weter. Kossus maali, ei oo mikään vaali. Ku kaikki Daalis syö parsakaali. Ja tulee aina tänne kun siellä ei oo maali. Jos on musa joskus inspiroi mua aikoi sitten, mut nyt on niin hyvä, et sen musa on tuskaa. Juso haisee, mut mun olkarissa on bissejä, joka tuoksuu. Käytän sitä hajuvetenä kun näin päivä kotiin, sit mut heitetään pois, kun muka koitan saada lapset autooni. Ja poliisit sanoo hopi hopi. Me nyt vittuun täältä. Me pois, me pois, me pois. Vitun läski, me pois. Tollainen sanomalle, mulla ei se kulli. Soi hirve kokonen, vittu viha tulli. Vie mun koitis, Peppu tulee boltista. Hommassa repäset kumot niin vittu. Ime mun pippeliin ja Sven Korppuksen kikkeliin, niin maukkaita kuimisit tikkariin. Tää biisi on aika helvetin pitkä, en tiedä pitäis ottaa joku biisiin. 4 minuuttia pitkä biisi, en tiedä onks tää hieno. Kos joku sano kun ne kävelee lattialla, mä sanon mä en pidä apinaa. Suihkusta 2 miestä sanoo Kuulostaa apinot, mut se onkin homo pornoa. Mulla on kukka, vihreä tukka. Luka, sä oot hommonen. Joppe myös haista paska. Juso, mä tykkään sust, mut sä haiset. Anna mulle sitä olutta yli huomenna. Niinku hyi vittu. Sä oikeesti haiset. Käy suihkussa jätkä. Boing, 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 boing. Oi vittu, mun selkään sattuu. Mun ei ois pitänyt heittää sitä perunaa siihen seinään eilen. Oi vittu, mä sattuu selkään, ottakaa. Oi joo. Jusa, sä louki haiset, painut vittu koskeen kyllästen jaksa katsoa sun paiseit. Potiot mätä. Hiki hiivas pillussa. Mätä. Smerhelverpäin. Vittu mä vahingossa mälläsin mun perhoon eilen. Splash! Tälleen se tapahtuu, gang. On valmis. Ai, mä tuun. Ai vittu, voi vittu, mä tulin perholle. Ei. Ei pauskaa menneeksi. Boing, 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 boing.